Tämä on ihan huippumaraton tässä. Ihan mahtavan otollinen paikka viimeisenä olla esittelemässä työtä. Mä oon Mikko Oranen, nuorten ystävien kehitysjohtaja, lastensuojelun parissa askarellut viimeiset 25 vuotta. Mä oon Klaus Anta Hyksistä, HUS nuorisopsykiatrialta ja oikeastaan nyt vasta hyppään sillä tavalla, on valitettavasti ollut parista pois, mutta on tässä niin kuin ikään kuin puheenjohtajaprosessissa ollut mukana ja tehdään yhdessä Mikon kanssa sitten eteenpäin. Mennään suoraan asiaan, eli nyt siis puhutaan vaativan tason palveluista, se vaihdat sieltä. Mitä nämä nyt sitten on? Tuolla edeltävissä papereissa projektisuunnitelmassa on vaativia palveluita määritelty tällä tavalla, että ne on niitä palveluita, jotka edellyttää, ne on siis niin vaativia, että tuossa pitää olla kaksi kertaa edellyttävät, että ne todella edellyttää vaativinta erityisosaamista ja erikoistumista, tai sitten, että ne on niin harvoin, että niitä tapauksia tai tarvetta on niin vähän, että sellaista palvelua ei kannata rakentaa joka paikkaan, vaan ne keskitetään. Ja ajatus, että se osaamisen ylläpitäminen todella pitää olla niin kuin riittävän iso väestöpohja ja riittävän paljon niin kuin koota niitä tapauksia, jotta voidaan se laatu ja turvallisuus ja vaikuttavuus turvata. Ja näistä siis on tehty jo tällaisia ratkaisuja, että osa palveluista keskitetään 5 yhteistyöalueelle ja että ne alueet rakentuu yliopistosairaaloiden ympärille. Ja myöskin se, että tämä rakenne tässä vaativien palveluiden organisoinnissa tulee olemaan tämmöinen niin kuin verkostomainen rakenne. Mä luulen, että me tämä hypätään yli, mutta että meidän siis ryhmän tehtävä, meillä on myöskin siis annettu jo nimikin tälle, mitä me rakennetaan. Eli nämä vaativat palvelut pitäisi organisoida tämmöiseksi osaamis- ja tukikeskuksiksi. Meidän pitäisi nyt luoda sisältö tälle, että mitä nämä keskukset on ja miten ne toimii. Sitten siellä on myöskin annettu tehtäväksi tämmöinen tuottaa esitys uudenlaisesta hoidon ja suojelun integroivasta toimintamallista vaativaan sijaishuoltoon, mutta se on tuossa nyt suluissa sen takia, että me on todettu, että meillä on haastetta tässä ykköskohdassa ihan riittävästi ja että myöskin nämä tehtävät on aika eri tasoiset. Että me on jätetty tämä toinen tehtävä nyt meidän työstä oikeastaan syrjään ja itse asiassa sehän kuuluu enemmän ehkä tuonne sijaishuoltoa pohtivan tai laitoshoitoa pohtivan ryhmän tehtäviin, että tämä ei ole nyt niin ollut meillä kartalla. Tässä on meidän työsuunnitelma, jonka kautta nyt voidaan sitten vähän tätä avata, että mitä me on tehty. Jos meidän täytyy tuottaa mallinnus osaamis- ja tukikeskuksesta, niin meidän täytyy miettiä näitä 3 asiaa, että kenelle nämä keskukset on, ketä ne palvelee, mitä ne tekee, mitä ne tuottaa, mitkä ne vaativat palvelut on ja mikä on se rakenne, miten ne toimii. Ja tässä on ehkä tärkeää sanoa semmoinen, että meilläkin keskustelu on todella ollut niin kuin vilkasta ja monipolvista. Ja yksi semmoinen aika iso asia tässä on tietysti se, että niin kuin tuossa jossakin aikaisemmassa esityksessä todettiin, niin terveydenhuollon puolellahan nämä portaat on olemassa. Tällainen rakenne on ihan selkeästi olemassa, että on perustason palveluita, erityistason palveluita ja vaativia palveluita. Ja kun sieltä päin katsotaan niin kuin tätä, niin rakenne on aika selvää, että se liittyy tämmöisiin niin kuin ihan somaattisen puolen niin kuin toimintaan, jossa ryhmässä todettiin, että tästähän on olemassa sellainen niin kuin listaus diagnooseista ja ongelmista, jotka hoidetaan niin kuin perustasolla ja erityistasolla, ja sitten on sovittu, mitkä hoidetaan siellä niin kuin yliopistosairaaloiden välisessä työjaossa. Ja että näitä määrittelyjä on tehty, on ihan asetukseen perustuvaa jakoa.
ja sitten on yliopistosairaaloiden välisiä sopimuksia, ja sitten on vielä erityisalojen sisällä sovittu, että miten töitä jaetaan. Jos me katsotaan sosiaalipalveluja, lastensuojelua, niin meillä ei ole mitään, tällaista rakennetta ei ole olemassa. Tässä ollaan eilen, joka sanoi, että kaikki lastensuojelu on vaativaa lastensuojelua. Niinkin voi ajatella, mutta että nythän se tilanne on se, että lastensuojelussa hoidetaan siellä kuntatasolla kaikki. Eli sellaiset asiat, joissa on ihan yksinkertainen joku selkeästi rajattu palvelutarve, ja sitten se sama sosiaalityöntekijä mahdollisesti hoitaa sen erittäin sotkuisen huostaanottoprosessin, jossa on kummallakin vanhemmilla erityistä pulmaa ja lapsella erityistä pulmaa ja koko systeemi on ihan sekaisin. Ja se on siellä samalla tasolla. Eli nyt niin kuin tavallaan lastensuojelun puolella on se niin kuin ratkottavana, että miten lastensuojelu eriytyy näille tasoille, miten me määritellään vaativa lastensuojelu, mitä kaikkia asioita se pitää sisällään. Että ennen kuin päästään niin kuin oikein rakentamaan sitten, integroimaan kokonaisuutta, niin tietysti täytyy tietää, mistä osista sitä tehdään. Me on puhuttu asiakkuuskriteereistä. Tuossa äskeisessäkin tuli esille se, että tietenkin jos puhutaan tämmöisestä niin kuin vahvasti keskitytystä, niin täytyisi olla aika selkeää, että mille ryhmille se on. Ja jotenkin yhteinen ymmärrys ja myöskin, että se on jaettavissa sitten kaikille toimijoille lähtien sieltä perustasolta. Ja ajatus on tietenkin se, että pitäisi tunnistaa ne tilanteet, joissa tarvitaan heti aika tukevaa apua ja ehkä sitä hyvinkin erikoistunutta apua. Ja sitten ne tilanteet, joissa voidaan niin kuin kokeilla erilaisia asioita ja katsoa, että miten se etenee ja sitten ehkä myöhemmin ohjata. Että nythän meillä on se tilanne, että asiat voi mennä tosi huonoon kuntoon, kun odotetaan liian pitkään tai kokeillaan liian pitkään ja oikea apu jää saamatta. Ja nyt sitten tänään meillä on tarkoitus puhua näistä keskuksen tehtävistä, jotka oikeastaan niin kuin jakautuu kahteen niin kuin semmoiseen pääluokkaan, josta toinen on tämä suora niin kuin asiakastyö, potilastyö, eli se, että mitä ne keskukset oikeasti tuottaa palveluina, hoitoa, kuntoutusta, tukea, suojelua, tämän tyyppisiä asioita, konsultaatiota. Ja sitten tämä toinen iso tehtävä, joka näille keskuksille on ajateltu, on tämä ohjauksen tehtävä. Eli idea on se, että näiden keskusten kautta pystyttäisiin rakentamaan enemmän niin kuin tasalaatuista palvelua eri puolille maata, eli että nämä keskukset olisivat semmoinen ohjauksen niin kuin instrumentti. Ja oikeastaan mä ajattelin, että Kausu, voisit sä puhua vähän tästä funktiosta? Joo, kiitos. Tähän ollaan varmaan niin kuin tänään tosiaan menossa ja jatketaan tästä. Sen verran jollakin tapaa niin kuin, tekee mieli tässä sillä tapaa niin kuin kommentoida, että tässä on niin kuin aivan erinomainen niin kuin, tietyllä tapaa niin kuin, mahdollisuus niin kuin, ajatella tällaisessa niin kuin vertikaalisessa integraatiossa niin tällaisen niin kuin porrasteisen asiakkaiden tarpeisiin perustuvan palvelujärjestelmän ohjaamista niin tuolla terveydenhuollon puolella kuin sosiaalipalveluiden puolella. Ja niin kuin Mikko sanoi, niin tässä on niin kuin semmoinen varmasti niin kuin yhdessä iso tehtävä niin kuin kaikilla ryhmillä ikään kuin pohtia tätä. Ja siellä on paljon päällekkäisyyttä. Mä uskon, että esimerkiksi ollaan kuultu, että tämmöisestä hoidon funktiosta selkeästi vastaa sekä terveydenhuollon puoli että sosiaalipuoli. Tässä oli niin kuin esityksiä, missä todetaan, että myös sosiaalitoimessa hoidetaan. Ja silloin kun me saadaan nämä funktiot ja ikään kuin asiakasryhmät niin kuin selville, että kuka hoitaa ja mitä, me voidaan niin kuin tällaisia niin kuin porrasteisia hoidon tarjoamisen kaavioita rakentaa. Ja tässä mä luulen, että on aika iso asia, että me voidaan vähentää myöskin semmoista päällekkäistä palvelua, voidaan kohdistaa palveluja paremmin. Ja mä luulen, että näillä OT-keskuksilla on tässä roolia. Ja ehkä sitten niin kun sana siitä, että niin kun, tuossa Mikko oikeastaan otti sen perusasian
tulee olemaan niin kuin tehtävänannon mukaisesti niin kuin kahden tyyppistä tämmöistä funktiota, eli todella palvelujen tuottaminen ja sitten tämmöinen ohjaava funktio. Nyt OT-keskukset, sillä tavalla mä ajattelisin, että on sillä hyvässä asemassa, että täällä on tämä yliopistollinen yhteys olemassa, yhteys tiedontuotantoon, yhteys myös koulutukseen. Ja sitten kun niiden ympärillä on myöskin hoitoketjussa olevia kliinisiä yksiköitä, niin meillä tulee olemaan mahdollisuus ikään kuin testata myös Suomen oloissa toimivia menetelmiä ehkä tällaisen integraatiokehityksen kautta. Ja paitsi ihan semmoinen niin kuin ohjaaminen, niin mä ajattelin, että myöskin tämmöinen niin kuin sen erikoistapauksena, tämmöinen niin kuin näyttöön perustuvien hoitomenetelmien, erilaisten psykososiaalisten, psykoterapeuttisten hoitojen kehittäminen ja ohjaaminen ja porrastaminen ja myöskin kouluttaminen voi tulla ihan uudella tavalla mahdolliseksi. Siitä on olemassa hyviä esimerkkejä tuolla maailmalla. Ja tosiaan sitten vielä niin kuin viimeisenä tehtävänä on tämä rakenteen miettiminen. Ja kyllä varmaan niin kuin, me ollaan realisoiduttu tässä prosessin aikana, eli saattaa olla, että emme aivan viimeiseen asti viilattua mallia pysty esittämään, että enemmän ehkä se, että me pystytään avaamaan nämä teemat ja nostamaan ehkä esille asioita, joita pitää työstää eteenpäin. Sen vielä haluan ihan lopuksi sanoa, että meidän ryhmässä on myös kokemusasiantuntija osallistuja, joka on minusta erittäin tärkeää. Mutta sellaisen viestin haluan sanoa heille, että jos teillä on tullut sellainen olo, että te ette niin kuin ymmärrä, missä mennään, niin älkää huolestuko, sellainen olo on monella muullakin joskus. Eli vaan se, että esimerkiksi tämä tehtävä, me koetaan, että tämä on tosi niin kuin vaativa. Tämä on oikeasti ihan hirveän vaativa harjoitus. Tässä on paljon niin kuin semmoisia asioita, joita pitäisi puhua auki ja selkiyttää. Ja me ollaan niin kuin aika, ja minusta näistä muistakin käy ilmi, että me ollaan niin kuin tosi ison äärellä tässä, että varmaan sellaista niin kuin armeliaisuutta kaikille meille voisi niin kuin toivottaa, että tärkeää, että puhutaan asioita auki ja sitä kautta päästään niin kuin eteenpäin. Sen vaan halusin vielä lopuksi sanoa.